päässyt liikkeelle. 23 Heikki Helkiö, Päijät-Hämeen UA, S-Rengas Golfi. 250 Jimi Lankinen, Päijät-Hämeen UA, autokorjaamo VV. 251 Saku Vatenius, THU Team Auto Vatenius VV. 252 Joni Kungas, Väksyn UA, Kungas VV. Ja 253 Tino Kruut, Hyvinkään UA, Nami VV. Oliko tää Nami tää edellinenkin, eli Nami VV oli tuossa edellisessä lähdössä. Ilmeisesti tää Nami tunnusvärit ovat sinistä, kermanväristä, orankea vähän ja sinistä. Nami. Kaikki valmista jälleen. Ja pikkusen huonoa happea näytti menevän tuo Simkakin tuossa edessä lähdössä. Vähän molemmista päistä niin sanottu. Nami lähtee on vähän enemmän niin kuin menohaluja ja sisältä on tulossa vielä yllättäjää, se on siinä ja siinä. Joni Kunnas päässä kuljettaja Kunnas VV:llä oli hetki sitten vielä kärkipaikalle, mutta käydään sitten enemmän kääntöä ja vääntöä. No, Kunnas tuon paikkansa pystyy pitämään, ajatuu vähän leveäksi ja jälleen siellä vaikka Vatenius pistää sitten Antti. Erittäin hyvin nousee takasuolla Riku Peltola tässä vaiheessa. Joni, joka on kärjessä, edustaa Väksyn urheiluautoilta kouluanne 5.V, Kunnas VV:llä harrastaa jokkista ja jääkiekkoa. Kungas Kommandiittiyhtiö, TS, kaksi Arivaimaa, kaikki Markkinoilla, Epäten, Gustafsson, Jotimainos, käyttövaraosa ja tarvike muun muassa yhteistyökumppanina, kun kakkospaikalle on nousseena tässä vaiheessa. Taiston jälkeen ja kellään, sieltä löytyy Leikä kylmästi, elikkä Heikki Helkiö ihan noin vaan piipeliin siellä, että tossa on Reikä ja tossa mä meijaa ja helpon näköistä kun heinänteko, joillekin se onnistuu. Vähän meni leveäksi siellä, eli Helkiö kyllä teki oikein semmosen aika urosmehiläisen tempun ajaa välierissä ja välieri myös